Hei kaikki ja tervetuloa tämänkertaisen videon pariin, joka on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Käreittären kanssa. Tämä onkin nyt tosi jännää, koska mä en itsekään tiedä yhtään sen tarkemmin, että mitä tässä hyvin pitkässä painavassa paketissa on muuta kuin että täällä on minun ikioma luutani. Käreittär on tän tosiaan ihan omin kätösin minulle luonut ja mua jännittää todella paljon. Mulla ei ole ikinä ollut omaa luutaa. Tää on hyvin mielenkiintoista. Mutta pidemmittä puheitta aletaan avaamaan tätä pakettia ja katsotaan minkälainen luuta sieltä paljastuu. Inspiraatio Käreittären artisaanituotteisiin tulee kansanperinteestä, nykynoituudesta ja perinteisestä yrttien käytöstä. Käreittär soveltaa vanhaa tietoa ja symboliikkaa nykyaikaan sopivalla tavalla. Aina kun on mahdollista, käytän ekologisia luonnonmateriaaleja, joita löydän lähiympäristöstä, sekä itse kasvattamiani tai luonnosta keräämiäni yrttejä. Minulle on tärkeä luova prosessi, tuotteen valmistaminen ajatuksella ja intentiolla, sekä tuotteiden ja materiaalien taustalla olevat merkitykset ja ideat. Tässä oli nyt pahvilaatikon sisältö ja mua jännittää entistä enemmän. Tää on siis mulla on niinku hyvin outo olo. Mulla on nyt vaan mielessä kohtaus Harry Potterista. Sitä taas ykkösessä, kun ne on siellä suuressa salissa ja sit yhtäkkiä Pöllö tiputtaa Härille paketin, mikä on luudan muotoinen ja siinä on se Harry, se tulisalama. Mä voin samaistua siihen kohtaukseen niin täpöllä. Mulla on todella nyt semmonen olo, ihan kuin mä olisin itse lähössä lentelee ja pelaa huispausta sun muuta. Mutta jatketaan avaamista. Mietin, että mistä mä avaan ekana. Avaanko mä täältä vai täältä? Avataan vaikka täältä eka. Okei, nyt ihan tämä perä ensin. No kattokaa. Se on tämmönen ovela tupla. Ja sit mä näin tässä. Se on avain ja sitten täällä on mun logo. Ihanaa. Sit paljastetaan vielä tämä varsiosa. Ihana tämmönen köynnös. Ja tässä on Käreittären logo. Koivu. Petula. Puu. Pesky. Sen osaa latinaksi sanoa. Ihana. Tässä on tämmönen suojelusmerkki. Paljon tätä köynnöstä. Tää siis tuoksuu niin. Tässä tuoksuu joku tosi jännä. Sitten ollaan saatu tämmönen viesti tässä luudan mukana. Käreittär on meille lähettänyt tän. Luudan symbolit. Käydään näitä symboleita ihan lyhkäisesti nyt läpi. Thank you.
Tällainen on nyt mun ihan ikioma luuta. Tää on siis mun mielestä äärettömän kaunis ja mä huomaan, että tähän on oikeesti käytetty paljon aikaa ja vaivaa. Et varmasti tulee myös kestämään käyttöä ja ikää. Tää on vielä just sopivan mittanenkin. Nyt mä tiedän, että suurinta osaa teitä varmasti kiinnostaa tietää, että mitä ihmettä minä teen omalla luudalla, vaikka olenkin noita, enkä nyt pahemmin tällä minnekään lähde lentelemään. Mutta nyt seuraavaksi minä ja erityisesti Käreiter ollaan koostettu teille tietopaketti luudasta, sen historiasta, symboliikasta, mytologiasta, joten otetaan tähän tämmönen pieni teoria, pläjäys. Luudan maagista historiaa on hankala jäljittää, koska siihen liittyy todella paljon mytologiaa sekä kansanperinteitä. Tiedetään kuitenkin, että alun perin luuta oli oksista, varvuista tai muista sopivista luonnon materiaaleista, kuten havuista koottu nippu. Alun perin luudan harjakset olivat pyöreässä muodossa, koska muoto oli helppo tehdä ja sillä oli parhaat lakaisuominaisuudet. Pitkävartista varpuluutaa käytettiin lattian lakaisuun tai havuluutaa katon tai ylänurkkien ripsimiseen ja uuniluutana tulipesän puhdistukseen. Englannin kielen luutaa merkitsevä sana besom ja broom viittasivat alun perin jänön vihmaan, josta luudat yleensä valmistettiin. Keskiajalla luuta löytyi jokaisesta kodista, ja sitä käyttivät lähinnä naiset. Osittain tästä syystä luudat yhdistettiin todennäköisesti naisiin, noituuteen sekä esimerkiksi lentämiseen. 1800-luvulla eräs kristillinen yhteisö, vapisijat, kehitti nykyaikaisia lattiaharjoja vastaavan, lyhyistä ja tasamittaisista harjaksista koostuvan luudan, joka oli vanhoihin luutiin verrattuna paljon leveämpi ja tehokkaampi lian siirtämiseen. Uskoakseni syy tähän luudan ulkomuodon muutokseen on myös se, että luutaa tarvittiin joka tapauksessa kodin siivoukseen, mutta luudan käyttäjä ei halunnut itseään yhdistettävän noituuteen. Luudan ulkomuodon muutos ratkaisikin asian loistavasti. Pyöreät luudat ovat osittain tästä syystä hävinneet lähes kokonaan käytöstä, ja ne on yhdistetty pysyvästi noitien luudiksi. Luutaan historiassa ja erityisesti kirjallisuudessa sekä populaarikulttuurissa liitetty pitkään lentämiseen. Useimmiten tarinoissa naispuolinen noita käyttää keskiaikaistyylistä pyöreää luutaa lentämiseen, mutta noidat saattoivat lentää myös muilla luudan tapaisilla esineillä. Esimerkiksi Suomessa 1600-luvulla noitien kerrotaan lentäneen kotieläimillä, kuten vasikoilla ja porsailla. Taikoja osaava henkilö on myös saattanut taikoa taikasauvansa luudaksi, ettei häntä epäiltäisi noituudesta. Ja luutaan on myös saatettu säilöä tilapäisesti henkiä. Ajatus lentävistä noidista liittynee osittain kirkonmiesten kehittämään teoriaan, jonka mukaan noidat olivat liitossa paholaisen kanssa ja lensivät demonien avustuksella tämän luokse noita sapattiin. Lisäksi noita oikeudenkäyntien todistajien kertomukset toistivat näitä ajatuksia. Mutta todennäköisesti unet ja sairauskohtausten aikana nähdyt näyt sekoittuivat todellisuuteen. Noitien, shamaanien ja transsista sekä psykedeeleistä kiinnostuneiden tiedetään kuitenkin käyttäneen hallusinogeenisia kasveja tajunnan tilojen muuntamiseen. Lentämistä saattoi hyvinkin tapahtua, vaikkakaan ei fyysisessä mielessä. Lentosalvaan käytettyjä kasveja olivat muun muassa belladonna, hullukaali, rohtomantrake eli alruuna ja hulluruoho. Vaikuttavat ainesosat imeytyivät parhaiten karvaisten ihoalueiden ja limakalvojen kautta. Tästä syystä näitä aineita levitettiin muun muassa kainaloihin ja luudan varteen.
Väitteet luudalla lentämisestä pohjautuvat siis todennäköisesti myös lentosalvaa käyttäneiden kokemuksiin. Onneksi maailma on muuttunut, ja esimerkiksi yksinkertaisen meditaation avulla jokainen voi kokea lentämisen huuman luonnollisesti sekä myös ilman ylimääräisiä huumaavia aineita. Luuta on nykyään vanha sekä hyvin maaginen työväline, joka symboloi puhdistamista ja puhtautta. Nykyaikaisissa pakanuuden oppikirjoissa luuta on merkitty rituaalivälineeksi. Ilman elementtiä symboloiva luuta puhdistaa alueita suitsukkeiden sijaan sekä psyykkisesti että fyysisesti. Esimerkiksi Saksassa perheenjäsenet tarttuivat luutiin, kun kotitaloutta oli kohdannut epäonni. Koti lakaistiin alkaen keskeltä huonetta kohti ulko-ovia. Näin pyrittiin ajamaan kodista pois epäonnen aiheuttaja, karkotettava energia. Kiinalaisen perinteen mukaan luutaa ei saanut käyttää muuhun kuin kodin puhdistamiseen, sillä se oli vahvasti sidoksissa kotia hallitseviin henkiolentoihin. Brittein saarilta Amerikkaan siirtyneen uskomuksen mukaan luuta asetettiin nojalleen ovenpieleen pitämään noidat pois talosta. Luuta voi toimia myös suojaavana symbolina. Jos luuta asetetaan kodin ulko-oven läheisyyteen harjakset ylöspäin, tai jos se kiinnitetään oven yläpuolelle, tai jos kaksi luutaa kiinnitetään seinälle X-asentoon harjakset ylöspäin, sen kerrotaan suojaavan kotia sekä pysäyttävän kaikki negatiiviset energiat tai henget. Koska luuta on materiaalinsa vuoksi hyvin maadoittava, ja se myös symboloi porttia tai oviaukkoa. Modernit noidat nostavat luutansa pystyyn erityisesti Beltanen ja Samhainin aikaan, koska tällöin verho ihmisten ja henkien maailmojen välillä on ohuimmillaan, ja erityinen suoja on siksi tarpeen. Luuta voi suojata myös unessa painajaisilta, mikäli se asetetaan sängyn alle. Vielä nykyäänkin koti tai tila valmistellaan siivoamalla, lakaisemalla tai imuroimalla ennen vieraiden saapumista juhliin. Yleensä koti myös puhdistetaan juhlien jälkeen. Noidat ja noituuden harjoittajat toimivat aivan samoin periaattein ennen loitsimista tai rituaalia. Kyse on hyvin psykologisesta vaikutuksesta, ja noidat tietävät tämän. Siksi he yleensä puhdistavat luudallaan alueen, johon aikovat luoda maagisen piirinsä. Tilaisuuden jälkeen luudalla saatetaan myös lakaista tilasta pois negatiivista energiaa, mikäli sitä on kertynyt tai poistettu jostakin. Mikäli sinulla ei siis ole mahdollista käyttää asunnossasi suitsukkeita, niin luuta toimii loistavana korvikkeena tilan puhdistamiseen. Luudan ulkonäöllä, koolla tai siihen käytetyillä materiaaleilla ei myöskään ole rajoitteita, joten voit halutessasi luoda itse tai tilata luudan valmistajalta joko perinteisen luudan tai todella kauniin ja mielikuvitukseikkaan luudan. Luutaa ei ole myöskään pakollista käyttää, sillä se voi olla vain kaunis kodin koriste, joka piristää mieltäsi aina kun näet sen. Mikä voisikaan olla sen maagisempaa? Siinä oli teille pieni valistava tietopaketti luudista. Mikäli haluaisit ihan ikioman luudan, niin voit tilata sen joko suoraan Käreittäreltä, eli www.käreittare.fi, ja mahdollisesti tulevaisuudessa jahka saan oman verkkokauppani auki, niin myös mun verkkokaupasta pystyy tilaamaan näitä Käreittären luutia. Kiitos, että katsoit tämän kertaisen videon loppuun. Muista kommentoida ajatuksiasi, mietteitäsi, tilata kanava ja peukuttaa. Muista poiketa myös kaikilla muillakin Kupariketun somekanavilla, kuten Facebookissa, Instagramissa ja TikTokissa. Ja sielläkin totta kai peukuttamassa.
Minä lähden nyt paremmin tutustumaan omaan luutaani sekä kokeilemaan, kuinka hyvin tämä toimii käytännössä. Mutta me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!